Iltaa. Kylläpäs tuli pelailtua pari tuntia tossa ja just laitoin pyykit tossa kuivuun. Ja pyykkiä olikin, sen verran oli pyykkiä, että tota, kyllä sai. Meni kaikki henkarit meni mitä mulla oli, niin meni tossa äsken. Käytettiin mitä henkareita oli tossa äsken, niin tota, kaikki henkarit käytettiin. Ja niin olipas semmonen parin tunnin pelailu ja pyykkiäkin oli sen verran, että kaikki henkarit meni, mitä oli käytössä, niin kaikki meni ja sitten se, mitä tonne pyykkinarulle laitettiin vaatteita, niin sekin on ihan täynnä. Sinnekään ei mahdu enää yhtään mitään. Mutta aika lailla sitä pyykkiä olikin sitten taas. Se oli aivan turvoksissa, pyykinpäsukone, niin kuin sanottuna. Nyt lähdetään aukoon tästä tällaista pakettia. Katsotaan, mitä tää on syönyt, tää paketti. Pitää. Katsotaan nyt, pitää. Saa ja pitää lukea videolla. Yrittäjä Kosola, moro. Muumi muki tässä tulee, sillä pääsee alkuun. Keräily on mahtava harrastus ja myös voi johtaa ammattiin, kuten kävi minulle. Mukeja noin 200 ja paljon muuta. Desingiä YM. Toivotan sinulle hyvää syksyä ja mahtavia hetkiä keräilyn ohessa. Jaan ne hetket streameissä, kiitos. Varovainen mukien kanssa. Kiitos. Aha. Sonera kiekkou. Sonera lätkä kiekkou. Entinen ei oo enää. Enää ei oo Sonera, mutta kiitos Sonera lätkäkiekosta. Ei oo Sonera lätkäkiekko. Joo, ei täällä mitään muuta sitten ollutkaan kuin tällainen muumi. Arabia muumi. Avataas tää, mikä tää täältä tulee. Tää tulee tällainen muuvi muki. Missä on? Niin, kun nuuska muikkuuden katselee siinä tonne päin. Muumi se on. Ja sitten on toisella puolella on nää muumipeikko ja niiskuneiti on siellä. Että sellainen kuppi. Ja on kyllä mahtava retro. On kyllä mahtava retro tää design. Design in the movie. Design tää systeemi. Tossa on toikin siellä ja on kyllä retro. Huhhuh, voin sanoa kyllä, että on retro. Ja tää muki pidetään täällä sitten. Täällä näin ja tässä luki, että Niilo 22. 29. 2022. Keräilijältä. Että keräilijä on lähettänyt tän sitten. Kiitos. Kiitos meikäläiselle. Ja kiitos lahjoittaneelle, niin kiitos tällaisesta. On kyllä komea kuppi. Voin sanoa, että on 5/5 ehdottomasti. On 5/5 ja semmoista. Ja lätkäkiekkokin oli komea. Mutta semmonen paketti tällä kertaa. Ja jatketaan tästä tätä iltaa sitten. Illan jatkoa kaikille ja mukavaa keskiviikon illan jatkoa. Ei muuta kuin oikein mukavaa illan jatkoa kaikille.